sanotaan, että aina helposti kun sorrutaan tämmöiselle selittelylinjalle, niin se on tavallaan ensimmäinen merkki siitä, että toi itseluottamus ei nyt sitten loppujen lopuksi olekaan ihan niin betonin kovaa kuin sen pitäisi olla. Mutta sitten taas täytyy muistaa se, että kyse on espanjalaisesta nuorukaisesta ja tuollainen latinoveri ainakin ahtaa vähän helpommin yli kuin jonkun pohjoisesta tulevan kuljettajan ja miehen veri. Eli tässä kohtaa tämmöinen kansallinen ominaisuus saattaa nyt tämmöisessä tilanteessa herkemmin pulpahtaa Alonso kohdalla pinnalle kuin mihin olemme tottuneet. Fernando Alonsohan on vähän kritisoinut tallitoveriaan Giancarlo Fisichellaa ihmetellen sitä, että hän joutui kilpailemaan Fisichellaa vastaan ja jopa sitä, että Fisichella ohitti hänet tuossa Kiinan osakilpailussa. Omasta mielestäni, jos toinen kuljettaja on 4-5 sekuntia kierroksella hitaampi, niin siinä ei auta, vaikka tallitoveri tekisi taikatemppuja siellä takana. Kyllä se Formula 1 on auttamatta liian hidasta ja siitä ohituksia seuraa ilman muuta tavalla tai toisella. Ja Alonso on jopa väläyttänyt tiettyjen lähteiden mukaan sellaisia teorioita, että tuntuu, että tallissa ei kuin ketään enää kiinnosta muu kuin merkkimestaruus, eli hänen ei haluttaisi vievän tuota kuljettajien maailmanmestaruuden mukanaan tuomaan numeroa 1 toiseen talliin. Jotenkin tuntuu vähän vaikealta uskoa tähänkin teoriaan, kun tiedetään, miten paljon tuo kuljettajien mestaruus tallille merkitsee. Vaikkakin Alonso on siirtymässä McLarenille ensi kaudelle, niin kyllähän se PR-etu, se rahallinen, taloudellinen etu, mitä tuosta kuljettajienkin mestaruudesta seuraa, on niin merkittävä, että tuskinpa eikä siellä kukaan mitään salajuonia